Uusi tuotteemme, Turbo Slösör, on pitänyt vanhan höylämuodon, mutta se sisältää uutta tekniikkaa. Slösörin ympäristöystävällinen muotoilu ja kestävä rakenne vetoaa nykyaikaisiin kuluttajiin, jotka tahtovat modernia näköä keittiönsä. Slösörin terävä ja ruostumaton terä kestää kolhuja. Näyttääkö tämä tutulta? Oletko kyllästynyt höyläämään hermäsi tällaisella epätoivoisia hermoja höyläävällä höylällä, jolla et saa muuta kuin epämääräistä säälittävän koista juustomössöä aikaiseksi? Onko tämä jokapäiväistä arkeasi? Eihän tällaista sontaa voi edes leivän päälle laittaa. Tuskin tämä kelpaa koirallesikaan. Nyt meillä on sinulle ratkaisu. Nimittäin Turbo Slösör, jonka ultraterävä terä uppoaa syvälle juuston ytimeen. Slösörillä saat huonoistakin siivuista silmää räpäyttämällä täydessä 1 ja 2 ja 3 ja oho! Siellä oli vielä 4. täydellinen kappale. No nyt on herkullisen näköisiä viipaleita. Näitähän kestäisi tarjota vaikka kuninkaalle, ja luulen myös, että tällaiset mestariteokset kelpaavat koirallesikin. Kohtahan se selviää. Höyläämisen jälkeen höyläsi jää varmasti rasvaläskiä, mutta nyt se ei ole enää ongelma, sillä Slösöristä rasva liukenee veteen vain hetken viruttamista. Vain yksi pyyhkäisy. Lika on poissa. Ja se kiiltää! Tilaa nyt uusi Turbo Slösör, joka valloittaa mielesi vanhanaikaisella tyylillä ja uudella sisällöllä. Sen kestävä rakenne ja ruostumaton terä takaavat hyvän lopputuloksen. Saat sen vain 30 eurolla. Soita numeroon 020202 ja sano Turbo Slösör. Lisätietoja saat osoitteesta www.turboslösör.com. Kun tilaat nyt, saat kaupan päälle modernin ja tyylikkään munaleikkurin, jolla leikkaat munasi. Ja lisäksi saat tämän uunituoreen raastinraudan, jolla saat juustot, kanat ja porkkanat raastetuksi. Ja jos olet nopea, saat myös tämän ainutlaatuisen keskiaikaisen posliiniastian, jossa säilytät juustojasi. Eli siis, tilatessasi Turbo Slösörin saat kaupan päälle modernin ja tyylikkään munaleikkurin sekä uunituoreen raastinraudan ja ainutlaatuisen keskiaikaisen posliiniastian. Saat kaiken tämän, kun maksat lisätoimituskulut, joten ole nopea ja soita numeroon 020202 ja sano Turbo Slösör, sillä tuotteita on saatavilla vain rajoitetun ajan. Kerrotaanpa vielä. Turbo Slösör kaivautuu juuston ytimeen tehdäkseen jokaisesta viipaleesta täydellisen. Kas näin. Jälleen täydellinen viipale.